Itäisellä pitkäkadulla pikkuinen torppa. Istuu portailla Nestori Miikkulainen, näppäimistöään hakkaaja norppa. Nousee pinnalle pärskähtäen, aallon alla se suunnisti koodarin luo. Sille tuttua tutumpi on ääni tuo, se kertoo näin mitä on peliä kun vääntää, hyvin hyljes sen ymmärtää. Tanssittu koskaan ei Nestorin häitä, Nestori kun käytti kaiken aikansa jammailuun. Vanhoja poikia viiksekkäitä, mies sekä hylje kumpikin juu. Itäisellä pitkäkadulla pikkuinen torppa. Siellä Nestori koodiaan viimeistelee, kertoo koneelle miten pelinsä toimii. Nestori puolet Stack Exchangeista poimii. Toinen puoli on koodista vähintään yhtä hyvä, sen kun on tuottanut kielimalli syvä. Siksi Nestoria kovasti nyt hämmentää, miksi peli ei suostu käynnistymään. Tanssittu koskaan ei Nestorin häitä, Nestori kun käytti kaiken aikansa jammailuun. Vanhoja poikia viiksekkäitä, mies sekä hylje kumpikin juu. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Vanhan koodin luona taas, poika rinnan tyttö lasta tahtoo merkityksen ymmärtää, mut ei ymmärrä. Ei voi muistaa mitä itse tunti sitten kirjoitti. Riittäisikö täällä Game Jamilla, että edes joskus pienen hetken nukkuisi? Saisko sillä käyntiin sitä aivotoimintaa? Matkallaan he suojansa pienistä hetkistä toisiaan vasten. Korkeuteen huokailee. Voisitko debugata tän koodin mun puolesta, kun edi vähenee? Pari koodaamalla käsi kädessä he päättäneet on tämän Game Jamin suorittaa. Tietäisivätpä vain mikä heitä odottaa. Matkallaan suojansa pienistä hetkistä toisiaan vasten. Korkeuteen huokailee. Voisitko debugata tän koodin mun puolesta, kun edi vähenee? Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan.
Tää on homma, jossa kaikki viihtyy. Ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy. Tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy. Tule mukaan koodailemaan. Tää on homma, jossa kaikki viihtyy. Ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy. Tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy. Tule mukaan koodailemaan. Tää on homma, jossa kaikki viihtyy. Ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy. Tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma, jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma, jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma, jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma, jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Sä toit mut tänne koodiluolaan, mun sormet sauhuaa. Kaikilla on niin hauskaa, ja huomenna jo varmaan pelataan. Sä toit mut tänne koodiluolaan, jee. Kaikilla on hauskaa, jee. Vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma, jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma, jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma, jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodailemaan. Tää on homma, jossa kaikki viihtyy, ja tästä varmaan hyvin maksetaan. Minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy, tule mukaan koodaamaan. Heti kun tää koodi toimii, mä aion mennä nukkumaan.